Kyllä vain. Suomalaisessa liigahistoriassa ainoastaan kaksi päävalmentajaa ovat onnistuneet johdattamaan joukkueensa triplaan, eli kolmeen perättäiseen Suomen mestaruuteen. Ja toinen heistä on Hannu Jortikka ja toinen suuri kunnia on tässä Tapparan nelinkertainen Suomen mestarivalmentaja Rauno Korpi. Terve, Rauno. Kiitos. Tervehdys. Minkälaisin ajatuksen ovat olleet seurannut tätä klassikoksikin muodostunutta finaalisarjaa? No joo, näähän on oikeastaan 2000-luvun kaksi parasta seuraa ja tasavallan mestaruus on nyt käsillä ja mä uskon, että kumpikin joukkue ei pelaa kovin rohkeita jääkiekkoa, vaan virheitä välttäen, on vähän huolellista hommaa. Mutta tämä voi avautua tämäkin päivä vielä, että hyvin tarkkaileva ensimmäinen erä. Kyllä, tilanteeseen nähden varmasti ymmärrettävää, mutta Kärpät on osoittanut Tapparalle sen, että kolmannen perättäisen Suomen mestaruuden voittaminen, niin se ei todellakaan tule olemaan helppoa. Sinä olet onnistunut siitä, niin siinä minkälaisia asioita se vaatii valmentajalta, että osaa sytyttää joukkueensa? Olen kuullut, että sinun aikanasi 86-88 niin pelaajat ovat sanoneet, että jos onnistumme antamaan yhtä paljon kuin Rane tai enemmän, niin voitamme ottelun. Minkälaisia motivaattoreita siellä valmentaja pitää käyttää? No joo, kyllä mä väitän näin, että pelkän myönteisyyden kautta se motivaatio ei näin raakoihin peleihin synny, vaan siellä on niin kuin tavallaan aivan hurja se sitoutuminen ja irtiottovaade, että mennään niin sanotusti peräsuoli pitkällä kaikki ne voimavarat, mitä on olemassa. Ja kyllähän tässä niin kuin taktikointikin tulee sitten silmämunaa vastaan kamppaileminen. Kyllä, sinä olet omalla valmennusfilosofiallasi, joka perustuu muun muassa kovaan työntekoon, niin luonut sitä tapparalaista perusidentiteettiä. Niin Mikko Manner on onnistunut nyt luomaan Kärppiin tunnistettavan peli-identiteetin. Niin minkälaisia asioita se vaatii valmentajalta, että tänä päivänä pystyy luomaan pelillistä kilpailuetua? No joo, ensinnäkin vastustajatuntemus, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että pelitavan suurempi muutos tässä vaiheessa on jotakuinkin mahdoton. Koska on kuukausitolkulla harjoiteltu puolustustaktiikat ja myöskin hyökkäyspelin avausmalleja ja muuta, että ei suuria muutoksia, mutta mä oon ihan varma, kumpikin joukkue tekee paljon pieniä siirtoja, ihan metrien siirtoja pelaajien asemoitumisessa ja tällaisessa. Niin, vielä ihan loppuun lyhyesti. Millaisin asioin Tappara pääsee vielä tähän ottelusarjaan mukaan? Tapparan on tänään huolimatta kahden ylivoiman sijasta tänään pystyttävä ylivoimat kääntämään ja ehkä muutama semmoinen vastaisku, jotka tuo maalin voimakkaammin ja nälkäisemmin maalille. Nälkäisemmin maalille, näin kuuluu kokeneen valmentajan ohjeet. Kiitos, Rauno.